autolle päin, Anni. Autolle päin, kävele vaan. Kävele tonne Veetin metsään. Eikä kun sitten Kuuseen päin, ihan Kuusella. Kuusen päin, niin, Kuusen lähelle. Kuusen lähelle. Ja. Sitten voit, joo. Tuvan viereen, Kuusen viereen. Sä voit nousta kivelle. Joo, siihen. Niin, mitäs nyt pitäis tehdä, Ville? Sano Oliks krak, krak, krak. Voit heilutella. Sä voit heilutella oksia vähän oksia heiluttelet. No niin, tolle vähän, joo. No nyt se tuli, kato. No. Krak, krak. Heiluttele vielä oksia, Anni. Heiluttele vähän. Nyt kato, kohta tulee. No nyt! Mä menen taas. Anni mennä. Ei kannata, nyt on jokainen ihan kakassa. Ei. Näitä, Anni! Nyt menittekö nyt uudesta kaksi?